Niin, Olli-Pekka Karjalainen, moukarin heittäjä. Niin, sä puhut usein haastatteluissa, että sulla on sellainen moukarin heittäjän selkä. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa aika huonokuntoista selkää, että kyllähän se on ihan päivän selvä, että jos taas ne on niin kuin, yli 20 vuotta heittänyt moukaria ja siitä 15 vuotta niin kuin maailman huipulla, niin kyllä se, niin kuin, se alkaa väkisinkin kulumaan ja kaiken näköistä probleemaa tällaista siellä on, mutta se, että siihen joutuu niin kuin vuosi toisensa jälkeen niin enemmän ja enemmän kiinnittämään huolta, että sitä se käytännössä tarkoittaa ja se on niin kuin, entistä enemmän tällainen, niin kuin, mihin pitää kiinnittää huomiota. Hmm. Sä oot luultavasti sitten jo melkoinen ekspertti puhumaan niin kuin selkävaivoista ja niiden ehkäisystä ja niiden kuntouttamisesta, vai mitä sanot? No kyllä se tietysti on, että sanotaan, että tällainen käyttäjäkokemus on, niin kuin, on hyvin vahva tässä, että on kyllä hyvin monennäköistä toimenpidettä niin kuin tehty, että leikkaukset on onneksi vältetty ja toivottavasti vältetään niin kuin haman loppuun asti, mutta se, että kaikki muut on sitten niin kuin pyritty tekemään niin kuin, niin fysioterapeutit ja omat kuntoutukset ja tällaiset näin, niin kyllä se, niin kuin, kyllä se tota, niin ne on kokeiltu ja on sinne joskus joutu laittaa kortisonikin ja tällä, että se on niin kuin tulehdukset on rauhoittunut. Mutta se on tietysti näitä tota, selkävaivat on kuitenkin sellaisia, että ne voi sanoa, että valitettavasti vähän kuuluu tähän lajiin, että se on niin kuitenkin raju ja voimat on niin isoja, että niiden kanssa tässä lajissa niin jokainen joutuu elämään ja jokainen joutuu löytämään ne parhaat kikat sitten. Sitten sen tota, niiden hallitsemiseksi. Jos mietitään ihan tavallisia ihmisiä, joista suuri osa tekee töitä esimerkiksi toimistossa, niin minkälaisia vinkkejä sä voisit heille antaa siitä, miten selkää kuntoutetaan tai miten ylipäätään estetään selkävaivat? Eli minkälaisia asioita pitää varoa ja miten näitä vaivoja voi ehkäistä? No kyllä se tietysti ensinnäkin se, että niinku, siis kaikki lähtee tietysti siitä niin kuin oman peruskunnan ja perus niin kuin lihaskunnan huolehtimisesta. Eli se, että jos ei siellä ole niin kuin selkärangan ympärillä mitään tukea, niin se on tietysti huono homma ja se alkaa niin kuin pidemmän päälle varmasti näkymään myöskin siinä selän kunnossa. Että niin kuin, yleisliikuntaa ja sellaista ja vatsa- ja selkälihasten tekemistä, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Ja sitten jos aletaan miettiä toimistotyötä, niin pahintahan tietysti se, että istuu huonossa asennossa mahdollisimman pitkän aikaa, niin siitähän ne ongelmat tulee. Eli jos mä peilaan niin kuin oman tilanteeseen, niin tietysti niin kuin, läppäri ääres istuminen, autossa istuminen, lentokoneessa istuminen, ne on sitä niin kuin pahinta myrkkyä, mitä selälle voi oikeastaan antaa. Et täytyy nousta sieltä tuolista ylös ja tasaisin väliajoin. Ihan minimissään kerran tunnissa ja oikeasti liikuskella ja sillä, että siellä lähtee niin kuin aineenvaihdunta käyntiin ja sinne tulee happea sinne lihaksiin, ettei ne jumahda ja ettei se selkä jumahda ja sitä kautta sitten tulee ne ongelmat. Sitten jos ongelmia alkaa tulemaan, niin sitten rohkeasti vaan yhteyttä niin kuin fysioterapeuttiin ja hänen kanssaan käydään sitten läpi niin kuin tällaiset erilaiset erikoisharjoittelut, millä sitten vahvistetaan niitä niin kuin pieniä lihaksia, jotka pitää sitä selkärankaa niin kuin kasassa. Et monesti on sellainen tilanne, että on salilla tehty kyllä kovasti niin kuin näitä isoja lihaksia ja selässä ja vatsassa näin, mutta sitten tällaiset niin kuin pienet nytkytykset, jotka niin kuin vahvistaa niitä niin sanottuja tukilihaksia siinä ympärillä, ne niin kuin monesti laiminlyödään. Ne on ihan spesiaali hommi, mutta se, että siihen riittää se, että jonkun asiantuntevan henkilön kanssa pari-kolme kertaa esimerkiksi käy ne läpi, niin sitten on jo oikeastaan sellaiset eväät, että mitenkä niin kuin pystyy itse huoltaa selkeä. Jos ihminen päättää kuitenkin itse mennä salille ja haluaa vahvistaa selkänsä lihaksia, niin millaisen perusneuvon sä annat? Kannattaako tehdä niin kuin pienillä painoilla suuriin määriin vai isommilla painoilla
pieniä määriä, että millaisia määriä ylipäätään kannattaisi tehdä? No kyllä tietysti niin kuin peruskuntoilijalle niin se on niin kuin parempi ohje tietysti se, että tekee maltillisilla painoilla ja pitkiä sarjoja ja silloin. Tärkeintä on mun mielestä sitä, että niitä oikeasti tekee ja niitä tekee säännöllisesti. Pari kertaa viikkoon kun tekee, niin se riittää vallan mainiosta, kunhan se on säännöllistä. Ja sinänsähän niin kuin muutama vatsa- ja selkälihassarjan tekemiseen, niin siihen ei niin kuin kauaa aikaa mene. Ja sen pystyy ihan oikeasti tekemään vaikka kotona. Semmoinen aika perinteinen selkävaiva, että tulee jonkinlainen selkäkipu, joku hermo vaan sattuu. Ja ei osaa sanoa, että mistä se johtuu. Niin mistä se yleensä johtuu? Onko sulla siitä minkälaista arvioa? Onko se selkä siellä lihasten jumista vai mistä se vaiva yleisesti ottaen johtuu? Tietenkin se voi olla monistakin asioista kiinni. No siinä on tietysti sitten, että jos lähdetään, niin, että jos siellä on joku oikein rakenteellinen ongelma, esimerkiksi välilevy painaa hermojuurta, niin silloin, mutta se kipu on kyllä yleensä sitten, että siinä alkaa niin kuin automaattisesti hakeutuu tuota lääkärille, mutta monesti sitten tällaisia niin kuin pienempiä sellaisia niin kuin jomotuksia tällaisia näin, niin ne aika usein löytyy niin kuin, ne löytyy lihaksistosta ne ongelmat, eli istumatyössäkin niin tosi helposti ne menee lonkkakoukistajat ja pakarat niin jumiin ja sieltä lähtee ja ne alkaa niin kuin haittaamaan liikeratoja ja se niin kuin se liike lähtee silloin niin kuin väärästä paikkaa, eli suomeksi sanottuna se ottaa silloin sen tilan sieltä selästä. Eli se, että jos pystyy pakaroita ja takareisiä, lonkankoukista ja etureisiä, niin sillä pärjää. Ne kun huolehtii, että ne pysyy niin kuin vetreässä kunnossa ja niitä muistaa venytellä, niin vaikka sitten sillä kuuluisella tavalla, että kattelee TV:tä ja siinä venyttelee, niin se on ihan oikeasti tosi hyvä. Ja sitäkin kun muistaa niin kuin säännöllisesti tehdä, niin sillä saa kyllä niin kuin usein aika viheliäisekin niin kuin selkäkivut hallintaan.